Tervetuloa Kehorakennuskouluun. Kehorakennuskoulu on verkossa käytävä personal training -kurssi, jossa sä valmistut itsesi sekä muiden ihmisten valmentajaksi. Kurssi on verkossa ja sä voit käydä sitä itse omaan vapaaehtoiseen tahtiin. Kaikki opintoluennot tapahtuvat videoselityksinä, joten sun ei käytännössä tarvitse tehdä mitään muuta kuin katsoa videota ja ottaa muistiinpanoja ylös. Kehorakennuskoulussa käydään läpi niin anatomia, jotta sä opit ja ymmärrät, mitä lihaksia ylipäätään ihmisessä on, miten niitä treenataan kuntosalilla, miten sä luot sun oman treeniohjelman, ruokavalion sekä lisäravinnesuunnitelmat. Kehorakennuskoulun valmentajana tietysti toimii minä henkilönä itse, kilpaileva kehorakentaja, jolla ei ole pelkästään tieteellinen tieto, vaan myöskin käytännön kokemus. Tässä kurssissa on siis mun 14 vuoden kokemus ja tiede, jonka eteen mä olen nähnyt erittäin paljon aikaa ja vaivaa sekä kuluttanut suuria summia rahaa tämän tiedon oppimisen eri valmentajilta ympäri maailmaa, jopa maailmanmestareilta. Kehorakennuskoulussa käydään myös läpi, miten sä voit valmentaa muita ihmisiä ja miten sä voit tehdä rahaa sosiaalisella medialla ja tehdä tästä itsellesi ammatin. Tämä on sellainen kurssi, että jos mä olisin saanut tämän aikaisemmin vaikka 18-vuotiaana käsiksi, niin tällä hetkellä olisin 2 kertaa isompi ja luultavasti jo taloudellisesti eläkkeellä. Tutustu tarkempaan kurssisuunnitelmaan tämän sivun alareunassa. Siellä on listattu kaikki, mitä tämä kurssi pitää sisällään. Mä haluan toivottaa sinut lämpimästi tervetulleeksi Kehorakennuskouluun. Jos sulla on jotain kysymyksiä kurssiin liittyen, niin lähetä mulle vaikka kysymyksiä Instagramiin DM:n kautta. Nähdään Kehorakennuskoulun puolella. Original Cast, jakso numero 22. Tänään meillä on Elmeri Ranta. Vittu, mikä sun sukunimi? Ranta. Rantalainen. Rantalainen, no niin. Yes. Elmeri Ranta. Tämä meni hyvin. Hyvä startti. Elikkä meidän yksi supertähdistä punttikomediasta saattaa olla teille tuttu hahmo. Tervetuloa Original Castin pariin. Kiitos. Aluksi lähdetään, mä haluaisin lähteä vähän kartoittaa sitä, että, niin kuin, että ihmiset saa pienen käsityksen ja myös minä, että kuka vittu sä oikein oot? jos joku kysyy sulta suoraan, että kuka vittu sä oikein oot, niin mitä sä ekana vastaisit siihen? No mä en ainakaan vastaa siihen, niin kuin, että sä tiedä kuka mä oon. Että en ehkä ainakaan sitä en vastaa. Että mä oon semmoinen vähän monessa liemessä keitetty kaveri, että mä oon tehnyt vähän kaiken näköistä elämäni aikana, että mä oon tosiaan 32-vuotias liikunta-alan jonkunlainen ammattilainen ja Helsingistä. Ja urheilu on ollut aika lähellä omaa sydäntä niin kuin pitkälti koko elämän. Et on harrastanut ihan huipputasolla niin kuin kilpaurheilua ja on ollut TV:ssä esiintynyt suorassa TV-lähetyksessä ja ollut mallikisoissa ja elokuvankin sain tehtyä nyt tässä viimeisen vuoden aikana, niin sanotaan, että vähän kaiken näköistä on tullut tehtyä. Okei, no mikä se sun pääpointillinen urheilutausta? Nykyään sä toimit personal trainerina ja tälleen kyllä myöskin, mutta sanoit, että huippu-urheilija, mitä lajia sä oot harjoitellut eniten sitten? Mä aloitin siis urheilun, siis mun faija oli mun valmentajana aikoinaan taistolajit oli ensimmäinen, millä mä niinku aloitin, ja siihen mukaan sitten tuli sitten kaikkea muutakin, että siihen tuli telinevoimistelua ja kaikkea tämmöistä akrobatiapuolta sitten, tämmöistä kehonhallintatreeniä mukaan. Temppuilua. Joo, kikkailua, vähän trikkausta ja sen sellaista. Ja mä sitten armeijan aikoina sitten, toi Auvo Niiniketo, eli toi Hokutori Jutsun niin kuin head coach, eli meidän tämä sensei, niin kysyi, että Elmeri, että haluaisitko lähteä edustaa Suomen maajoukkuetta potkunyrkkeilyyn. Ja sitten mä olin silleen, että tehän mä niin kuin ole mikään potkunyrkkeilijä. Sä, että ei ole siitä kyse, että lähdet Musical Forms-sarjaa, eli tekee näitä kataa, siis tämmöinen, mikä on japanilainen tämmöinen kuviteltua vastustaja vastaan, niin kuin mistä tehdään tämmöinen musiikin tahtiin, niin kuin tämmöisiä, niin kuin tuommoista show-juttua, mitä mä just silloin teinkin aika paljon, että mä olin silloin just talentissa ollut silloin esiintynyt ja kaikkea tämmöistä, niin kuin, että tehnyt, missä mä olin näyttänyt ensimmäisen kerran niin kuin Suomen kansalle näitä mun taitoja.
Ja tota, mä olin sitten silleen, että ei vitsi, että kyllähän mä niin olin YouTubesta siikaillut niitä videoita, että missä ihmiset tekee just tosi mageen näköisiä noita temppuja ja näin, niin mä olin silleen, että hei, why not, että voi mä lähteä. Ja sitten sanoin, että sä oot Suomen ainoa ja ensimmäinen niin kuin tämmönen Suomen edustaja, joka edustaa tässä. Ja pääsin suoraan maajoukkueeseen sitten, että ei ollut paljon kysyntää sille puolelle ollut aikaisemmin, niin siitä se sitten lähti. Mä kävin 2 skabat silloin, mä kävin EM-skaboissa ja maailmanmestaruuskisoissa sitten seuraavana vuonna. Okei, mitkä on ne sun taistelulajit sitten ollut? Ootko ottanut niissä niinku otteluita myös vai onko se vaan ollut harjoittelupohjalla? Harjoittelupohjalla enemmän, että faija halusi aina musta, että musta olisi tullut niinku ottelija ehkä enemmänkin, mutta sitten se ei ollut vaan mun juttu. Et treenattiin vaan enemmänkin, että ihan laidasta laitaan. Hokutorin jujutsulla aloitettiin, sitten potkunyrkkeilyä, vähän vapariaa ja sitten, no itse asiassa nyrkkeilyssä, nekkailussa, niin siinä mä kävin yhden matsin ottaa silloin, kun mä olin teini-ikäinen. Mutta mutta aika laajasti, ja tainyrkkeily oli myöskin siinä mukana, että ihan niin kuin laidasta laitaa, että kun meidän faija on paljon niin kuin noissa taistelulajipiireissä ollut, niin se halusi sitten, niin kuin, että käydään niitä, se valmensi aika kattavasti, ja siinä oli paljon muitakin valmentajia, keltä sai todella hyvää oppia kylläkin, että ihan laajalti. Joo, miten sitten sä oot harjoitellut niin kuin taistelua ja kamppelua, ja sit samaan aikaan sä oot helvetin hyvän näköinen, että susta tuli sitten malli vielä siihen. No, eit sä näitä samoja juttuja niin kuin samanaikaisesti, vai miten tää, onko se ollut siirtymävaihe, että sä teit kamppailujuttuja, ja sitten on mallihommia, esiintymisiä, ja sitten tuli tää elokuva, vai onko se niin kuin ollut koko ajan semmoista niin kuin monella eri, niin kuin sä sanoit, että sä oot tehnyt monta eri asiaa, että sä oot aina niin tehnyt monta eri asiaa samanaikaisesti, vai onko se mennyt aikajaksoisesti? Ne on ehkä mennyt aikajaksossa, ja sitten ehkä mitä vanhemmaksi on tullut, niin ne on ehkä siitä on muodostunut semmoinen oma brändi, semmoinen niin sanottu, että Elmeri Rantalainen, nyt kun sä kysyit, että kuka on Elmeri Rantalainen, kuka vittu on Elmeri Rantalainen, niin mä tässä ehkä tullaan just siihen, että se ei ollut aina sitä, että se lähti tosiaan sieltä taistelulajeista ihan sieltä pikkuskidista asti. Ja sitten sen talentin jälkeen oikeastaan vuonna 2009, kun mä olin sitten Talent Suomi-ohjelmassa silloin ensimmäistä kertaa suorassa TV-lähetyksessä esiintymässä, niin sen jälkeen sitten, tiedätkö, alkoi aikamoinen rumba, niin kuin, että ihmiset, että alkoi tulla todella paljon yhteydenottoja niin kuin laidasta laitaan, että hei, kiinnostaisiko tämä, haluaisitko tulla esiintyä tänne, haluaisitko, että mä alan sun manageriksi ja tulisiko tähän poseeraamaan ja tulisiko tähän tekemään esityksiä ihan laidasta laitaan, niin siinä kohtaa, niin kuin, että mä ehkä huomasin niin kuin jonkunlaista potentiaalia, että musta olisi niin kuin aika moneksikin ja siinä tulikin kokeiltua kaiken näköistä ja sitten mä huomasin siinä, että silloin esimerkiksi tuli vaikka noita mallikeikkoja tai tommosia stillikin kuvia alkoi tulla mukaan jotain, vaikka esimerkiksi joku tämmöinen suunnon tiedät suunnon, niin niiden vaikka tämmöiset kuvaukset tuli ja sitten niiden katalogi otettiin kuvia just, missä oli vähän sporttinen kaveri, tiedätkö, vähän poseeraa ja tämmöisiä. Niin ne on sitten jäänyt vähän matkan varrella mukaan, että kyllä niitä edelleenkin silloin tällöin tulee tehty, jos niitä pyydetään. Niin. No sitten me päästään siihen, kun mä halusin kysyäkin sulta sun muodista. Sulla on, käykää tsekkaa Elmerin Instagramin, tämä ei osaa pukeutua. Tämä ei pukeutu niin hyvin, että mäkin halusin antaa pillua sille, mutta ei ole. Right. Tuliko se niinku sit sama aikaan, kun sä tein näitä mallikeikkoja, vai miten sä, niinku, miksi mä tarkoitan tätä? Me päästään myös mun muotiin kohta, koska me puhutaan punttikomediasta. Mutta kun meillä on molemmilla semmoinen, niinku, että jos me kävellään katukuvassa, niin kaikki on sellainen, mikä vittu toi oikein on. Tiedätkö, että se on niinku, niinku niin räikeä sellainen, niinku, että ei ainakaan sellainen valkoinen lammas muiden seassa. Onko sulla aina ollut tällainen niinku, ulkoinen habitus, pukeutumistyyli, vai onko se tullut se niinku, jotenkin kehittynyt sun aikana. Mä en tiedä, missä kohtaa mentiin sitten vikaa tässä kohtaa, että tuli tämmöinen sairas pukeutumistyyli enemmän tai vähemmän, mutta tota, sekin mä luulen, että se on ollut kans niinku ihan skidistä asti, että esimerkiksi mä niinku fanitin ihan sikana pienenä niinku paljon animea, ja mä tykkään edelleen animeesta, niinku esimerkiksi Dragon Ball oli niinku mun ehdoton suosikki, niin sit mä niinku tykkäsin jo lapsena niinku esimerkiksi pukeutua samalla lailla kuin ne hahmot. Et voit kysyä vaikka mun lapsuuden kavereet kysyä, niin kyllä ne varmaan muistaa, että Elmeri pukeutui jo silloin, tiedätkö, sillä tavalla, niin kuin se halusi pukeutua. Sieltä tulee ne mun pussihousutkin tavallaan. Joo, just näin. Ja sitten oli Bruce Lee, oli mun, niin kuin, se on ollut mun iso idoli, tämmöinen mentori, sitten yläasteella tiedätkö, koulussa, niin mä saatoin pukea jotkut Bruce Leein semmoiset, niin kuin nämä taistella semmoinen niin kuin kung fu-takki, kun mun muut yläasteelaiset pukeutui johonkin mikmäkkeihin ja tämmöisiin hopparivaatteisiin, niin mä tulin tiedätkö, Bruce Leein semmoisissa niin kuin kung fu-vaatteissa kouluun kuvauksiin. Ja sitten se on vain sit kehittynyt. Ehkä nyt tälleen, kun sä nyt kysyt, niin ja nyt rupeaa miettimään tätä omaa pukeutumistyyliä, niin se on vaan niin kuin vuosivuodat vaan mennyt, että mulla on aina jotain omia visioita, että esimerkiksi kun sä
laitoit mulle viestiä niistä punaisista nahkabyysistä silloin, muistaaks? Mm-hmm, niin, niin, niin sehän on, niin kuin, jos mä oon ottanut sen suoraan niin kuin sitä anime-leffasta, tämmöistä Akira-leffasta, joka on all time niin kuin Kanye Westinkin all time favorite leffa. Niin tollasia, tiiäks, mun tulee semmosia visioita vaan, että ei vitsi, että tuolla on mageet kledjut, tuolla hahmolla, tuolla piirroshahmolla saattaa olla mageet, tuolla on se pirun magea tyyli. Sitten mä mietin silleen, niin kuin esimerkiksi ne kyseiset vaatteet, mä mietin, että ei vittu, toi on kyllä aika räväkkä kyllä, että punaiset nahkahousut mun päälle vielä, vielä kun muutenkin on, tiiäks, niin kuin, mulla on paljon faneja myös, niin kuin miespuolisia faneja, niin kuin, että niin kuin tämmösiä niin kuin vastakkain, kun samaa sukupuolta olevin, niin mä ajattelin, että jo näin kun mä laitan päälle, niin mun viimeiset heterorippeet kyllä menee. Niin kuin, mutta silleen, mitä väliä, ei mua kiinnosta, mulla on ihan sama. Niin kuin. Sitten mä olin se, että fuck it, että mä rokkaan ton pukeutumisen. Mä olen ylipäätään muutenkin sitä mieltä, että tiiäks, se ajat, millen sä kannat niitä vaatteita, niin se merkitsee tosi paljon. Että joku toinen ihminen saattaa se, mulla on, siis pelkästään noista vaatteista oli jo silleen, että kun mä oon pukenut ne päälle, niin jengi tulee, että voiko mä ottaa kuvan, täällä on pirun makeat gledjut, että voiko tulla yhteiskuvaa? Ja totta kai voi tulla, ja silleen, että vitsi, jävä rokkaa noi vaatteet. Mutta silleen, että joku toinen, joka laittaisi semmoista vaatteet, ja se ei ole varma niistä, että onko tämä niinku hänen mukana niinku hyvän näköinen, niin se näkyy, se välittyy ihmisille heti. Itse varmuus, mulla on hyvä tähän nimittäin, että meillä oli toi Subaton, missä mä olin livessä 77 päivän non-stopina. Mm. Ja siinä yhdessä vaiheessa mulle laitettiin tekoripset, tekokynnet, ja mä pukeudun mekkoon. Mulle laitettiin niin rintsikat, ja sinne sukkia sisältä olisi mun daisarit, pitkät hiukset. Mä vittu rokkasin sen luukin. Mä vittu liftasin kyytiin sieltä täällä Brasiliasta järjestä. Mä menin gettoon se mekko päälle niin ihan transuna. Mutta ihan vittu itse varmasti vaan. Metsi kantoisa ja jengi halusi ottaa kuvia ja näytti peukaloa mulle. Jos olisit itse tehnyt siitä ahdistavan tilanteen, niin se olisi ollut kaikkien mielestä ahdistavaa, mutta sitten kun mä menin hymyssä suin ja perse pystyssä, niin se vaan toimii. Asenne ratkaisee. Kyllä, kyllä. Ehdottomasti. Mutta tosta mä oon niin pitänyt noin vaatteet vähän niin itsellä silleen, että fuck it, että mua ei kiinnosta vittuakaan, mitä muut ihmiset ajattelee mun pukeutumista. Mä oon myös saanut palautetta, niin kuin vaikka joku porukat saattaa sanoa, vaikka mutsi saattaa sanoa, että ne on ihan hirveä, ne on järkyttävät nuo vaatteet, miksi sä pukeudut tuolle? se ei haittaa, ei sillä ole mitään väliä. Mä pukeudun just silleen, niin kuin mä haluan, ja mä oon ehkä tunnettu siitä. Joo. No on mulla on vähän sama, että ne, toi Test Original on vähän niin kuin jengi kysyy, miksi sulla on noin, että ne on niin rumat nuo vaatteet. Niin. Niin vaan, kun se rumuus menee tietyn pisteen yli, niin se alkaa olla jo kaunista, kun se tulee takaisinpäin. Se on niin kuin hyvällä tavalla, niin kun menee niin yli, niin se on jopa niin kuin siistin näköistä. Se on oma juttu. Kyllä. Vaikka ne pussihousutkin. No, miten sitten tämä punttielokuva? Avataan tämä. Siis kaikki ihmiset, jotka on nähnyt sen ja on kertonut mulle jotain, että kaikki on niinku kehunut sitä helvetin paljon. Mm. Ja kaikkea, mitä mä oon kuullut, siitä voidaan, mä halusin kysyäkin noista tietyistä asioista. Mutta ennen kuin mennään sinne vähän niin kuin siihen, mitä siinä elokuvassa tapahtuu, niin miten sä päädyit? Miten tää tapahtui? Niin kuin, missä tää lähti käyntiin? Milloin sun tarina tähän alkoi? Milloin sua pyydettiin haitsa johonkin? Missä kuulit tästä? Se on hyvin yksinkertainen tai helppo kysymys vastata. Mä muistan sen kuin eilisen päivän. Tää tapahtui about korona-aikoihin muistaakseni, parisen vuotta sitten ehkä. Ja tätä elokuva ohjaa, eli Aleksi Delikouras, joka ohjasi tämän kyseisen elokuvan, niin me oltiin vanhoja tuttuja, siis Töölön kisahallinta joskus 10 vuotta niin kuin taaksepäin. Ja hän sitten otti niin kuin yhteyttä muhun Instagramissa, sanoi, että hei Elmer, mitä jäbälle kuuluu? Ja silleen, että et ehkä muista mua, että yli aloitti sen keskustelun, että sä et ehkä muista mua, mutta että ollaan Kisiksellä, että me ei olla tunneta, mutta ollaan treenattu Kisiksellä trikkausta samaan aikaan joskus tosi kauan sitten. No okei, okay. Sitten silleen, että what's your business? Sitten se oli vaan niin silleen, että hei, kiinnostaako sua näyttely? Kiinnostaako sinua näyttely? Mä sanoin, että todellakin kiinnostaa, että kysytkin vielä, että what's your in mind? Sitten se oli vaan, että me ollaan alkaa kuvaa tämmöistä punttikomedia nimistä fitnessmaailmaa, tämmöiseen kehorakennukseen sijoittuvaa niin kuin komedia kautta draamatyyppistä elokuvaa. Ja hän sanoi, että sä voisit olla yksi potentiaalinen ehdokas siihen, että haluaisit lähteä messiin. Mä sanoin, että todellakin. Se antoi ohjeet sitten mulle, että hän laittaa niin kuin tuotannon puolesta tulee ohjeistus. Sieltä tuli tämmöinen self-tape-ohje, missä pitisi kuvaa siis tämmöinen self-tape, opetella tämmöinen monologi, eli itsekseen tämmöinen puhelu siihen kameralle, ja se pitisi lähettää sinne tuotantoon. Ja mä sitten tein ne ohjeet ja lähetin ne, ja sitten tuli, että kiitos, että ollaan vastaanotettu nämä self-tapeit sulta, ja että kiitos haustasi ja
jäädään niin odottelemaan näin standby-tilaa. Ja tästä meni sitten, kului sitten aikaa, tästä tuli semmoinen hätäinen, kriittinen hetki, että meni joku about vuosi varmaan, ei tapahtunut mitään, ei kuulunut mitään. No totta kai mä automaattisesti ajattelin, että mä unohin sen koko jutun, ja mä olisin, että no et fuck it, että se varmaan meni se rooli jollekin toiselle, että mä en saanut sitä roolia. Siis meikö siinä vuosi? Kutakuinkin joo, kyllä siinä meni aika pitkään. Joo, siinä meni pitkään, se oli just sitä aikaa, kun korona alkoi olla, niin se varmaan sotki sitä tuotantoa ja hidasti sitä hommaa. Ja muutenkin noissa leffoissa sitten menee yleensä vähän pidempään, että se kästääminen kestää, voi kestää vähän pidempään, tiedäkö? Että se oli vasta niin kuin tosi alkutekijöissä vielä siinä vaiheessa, mutta eihän mä sitä tiennyt silloin. No, anyway, sitten yhtäkkiä mä olin tiedäkö, tosiaan totally niin kuin unohtanut sen koko jutun, ja sitten tulee soitto yksi päivä, kun mä olin duunissa, niin tulee soitto, että hei, Yellow Films, Pia tässä morjesta, että sä olit hakenut tämmöiseen punttikomedia-nimiseen leffaan. Sitten mä olin vaan silleen, Mikä punttikomedia, mikä leffa, että ei niinku yhtään saanut kiinni. Sitten, että joo, sitten vähän selittiin speksejä, että sä olit tämmöinen self-tapein teit ja näin, ja Aleksi Delikooras pyysi sua siihen, että oletko sä kiinnostunut vielä. Ai niin, se! Sitten mä olin vaan niinku silleen, että mä luulen, että se haku meni jo, ja että olette kuvannut sen leffan jo. Sitten se oli vaan, että ei, että tässä on vielä, nyt vasta niinku aletaan hommia, niinku, että nyt ollaan niinku kästäysvaiheessa, että nyt ollaan niinku miettimässä oikeasti, että se on ollut vähän niin kuin tuotannollisia niin kuin hidasteita, että nyt päästään niin kuin asiaa vastaan, että oletko vielä kiinnostunut, mutta joo, todellakin on. Ja sitten sanoi, että se päähahmo on niin kuin valittu jo siihen, tämä päänäyttelijä, eli tämä Mikko Töyssä oli valittu siihen jo. Ja nyt siihen mietittiin, että sanoi, että tässä olisi niin kuin tämmöiset Koljosen veljekset, kenen sä voisit sopia, että siellä on kolme semmoista Koljosen veljestä, ja sä voisit olla yksi niistä. Mutta okei. Ja sitten sanoi, että meillä olisi koekuvaukset ensi viikon maanantaina, paikka tämä ja tämä. Että haluatko tulla? Mä sanoin, että todellakin, sano vaan aika ja paikka, niin mä tuun. No, sit mä menin sinne koekuvauksiin, hoidettiin ne koekuvaukset. Mä kävin ehkä 2-3 eri koekuvauksessa. Meitä tuli useampikin hakija siihen niin Koljosen rooleihin, ja me käytiin päänäyttelijän kanssa vähän siinä niitä dialogeja, harjoiteltiin niitä. Mulla oli annettu uudet ohjeistukset niihin, että mitä mun pitää harjoitella etukäteen. Sitten me soviteltiin niissä koekuvauksissa, ja sit viimeiset koekuvaukset, kun oli, niin se oli se, että nää riittää nytte. Että näiden perusteella me tehdään se valinta, että ketkä pääsee siihen leffaan. Ja sitten sanottiin, että mä sanoin, että milloin tämä niinku tulee tieto sitten tästä. Sanoin, että viikon päästä pitäisi tulla. No, perjantain sitten soi puhelin taas. No, Yellow Films, sitten Pia tässä, moikka. Sitten mä olin silleen, että sydän rupesi vaan hakkaamaan, tiedätkö, silleen, että nyt se tulee se hetki. Et mä olin silleen, että ei vittu, että se, tiedätkö, kun se tuli aikaisemmin se ilmoitus, kun se piti olla. Että siinä ei ollut mennyt vielä sitä viikkoa. Mä ajattelin, että ei vittu, että nyt se on mennyt se rooli jollekin toiseen. Että ikuinen, tiedätkö, pessimisti. Ajattelin, että se on vaan, ei onnistu, että en mä saa sitä roolia. Niin sitten se tulee, mulla on sulle Elmeri hyviä uutisia. Sitten mä olin silleen, jes. Sitten mä tiesin, että se on varmasti mun. Sitten sanoin, että se rooli on sun. Sitten mä olin silleen, että vittu, jes. Kauan sitten oli, että alkoi se kuvaus sitten vaiheen? Alkoiko se niinku heti vai onko sittenkin taas? No niin, puolen vuoden päästä aloitetaan vaiheen. Ei. Kyllä sen jälkeen sitten, se oli muistaakseni kevättä, joku ne alettiin niitä kästäyksiä tekemään. Sitten mehän kuvattiin se jo silloin alkukesästä, että se alkoi sitten aika nopea se rumba resen jälkeen. Kauan tuossa kesti kuvata sitten se leffa? Mä en muista kauan, niin kun koko toi kuvaus kesti, että se kesti useammankin kuukauden, mutta meidän kuvaus, tai mun kuvaukset, mulla taisi olla 14 päivää oli mulla yhteensä. Joo. Mutta aika lailla se koko kesäkuu oli sitten, kun niitä oli aika hajanaisesti niitä kuvauspäiviä, että ei ne ollut aina silleen, että tiedätkö, näyttelijän työ nyt ei välttämättä ole pelkästään sellaista maanantaista perjantaihin, vaan ne saattaa olla vähän epäsäännöllisiä ne työajat, niin ne oli sitten ajoittu silleen aika lailla yhden kuukauden sisään ne 14 kuvauspäivää. Joo. Se oli niin kuin mun osuus siitä. Joo. Ja tässä elokuvassa, mä en ole siis nähnyt jo kyseistä elokuvaa, mutta tässä elokuvassa on jotain, mä oon kuullut jotain tositapahtumiin liitännäisiä asioita. Joo. Kuinka paljon näitä on? Se päätarina ei varmaankaan ole mitenkään tositapahtumiin perustuva, vai? No siis elokuvassahan sanotaan, että tämä on 110% totta, niin kuin Vili, eli Tökä sanoo siinä, niin mä sanoisin, että se on ehkä 90% voisi olla totta. Okay. Siinä on niin kuin, osa siitä on totta, että siinähän on otettu niin kuin suoraan sanottu, sä tiedät Marko Savolaisen. Juu, varmaan. Kyllä. Erittäin hyvin varmaan, niin hänen elämästään on otettu hyvin paljon viitteitä tähän Viliin, eli Vili on se päähenkilö, niin hänen, niin kuin hänen elämä on otettu täysin, Marko Savolaista on haastateltu. Hetkonen, siis... Joo. Onko Vili nyt, oliko Vili jo yksi niistä Koljosen veljeksistä? Ei, vaan Vili on se päähenkilö, eli se niin kuin Marko Savolainen vähän niin kuin. Ja onko se, mä luulen, että se nainen on päähenkilö. Siinä on kaksi päähenkilöä, siinä on se mies ja nainen, eli Kerttu ja Vili. Ja onko se Vili sitten se valmentaja? Niin kuin? Kyllä.
Okei, nyt mä oon vähän kärryllä. Okei. Yes, joo. Ja Kerttu on tää tota naispääosan esittäjä, eli Iina Kuustonen esittää sitä. Ja miespääosan esittää Mikko Töyssy, eli tää Vili. Niin tota käsikirjoittaja Pekko Pesonen siis haastatteli ihan Marko Savolaista ihan tietoisesti tähän näin, ja Savolaiset oli kysytty lupa, että sitä oli pitkälti haastateltu tähän ja kysytty näitä, että se oli aika tarkkaan otettu speksit tuosta hänen elämästään. Kaikki se, nämä dialyysihoidot ja tota, munuaiset prakas ja kaikki miten ne terveyshaitat, mitä oli ja se määrä, mitä siinä niinku käytettiin, vaikka näitä anabolisia steroideja ja tota, että kuinka pahasti sillä terveys niin kuin petti. Ja sitten siinä oli se, mikä se nyt oli, se epävirallinen joku, onko se maailmanennätys vai joku, että paljon lihasmassaa, tiedätkö, saanut jossain X määrä ajassa, oliko se joku ihan älytön se kilomäärä, mitä se oli tehnyt sitä pihviä. Niin kaikki nämä oli kaikki totta. Ja pieni spoileri, että esimerkiksi joku tällainen, niin kuin, että jos siinä oli, niin kuin, että se Vili piti kuskata, niin kuin, että se vanhemmat kuskasi se niin kuin, tonne tota, autolla niin kuin salin eteen, niin se ei suostunut nousemaan autosta ylös, jos se ei sitä jätetty ihan kuntoiselle noven eteen, että se ei joutuisi kävelemään liikaa. Niin kaikki tämmöiset pienet yksityiskohdatkin oli otettu siihen. Oho. Joo. Ja mä, sit, siellä oli jotain tämmöisiä, että kuka löi jouluna sun muuta. Vittu, teillä on ollut raju meininki. Normaali ihminen hän ei ymmärrä näitä asioita, tiedäkään. Eikä moni tiedä, sori, että keskeltä, mutta moni ei myöskään tiedä sitä, että tämä perustuu oikeasti tuohon savolaisiin, kun ei sitä kerrota siinä. Sitä ei kerrottu oikein, eikä niistä kuka löi jouluna tai mitä siinä nyt oli näitä, niin tietäjät tietää. Joo, kuulemma siellä on tosi paljon jotain sloganeja tai jotain vitsejä, mitkä on niin kuin vaan skenen sisällä olevat tietää. Mä en tiedä, että siellä tuskin mitään meikäläisen juttua muuta, kun sitten ne vaatteet näkyy tietysti. Niin. Meitsi nappas sen osuun. Sä näet sen sitten, kun sä meet leffaan. Joo. No joo, mutta joo, se on just näin, että siinä on siinä sitäkin. Mun mielestä se on ihan hauskaa, että siinä on tiiäks, kaikille jotain. Että just tämmöiset niin perustamiset puntilla kävijät, niin, jotka tietää noita juttuja, vähän noita inside-juttuja, niin niillekin on. Ja sitten mä oon kuullutkin niitä, että jengi on niin just naurannut just tämmöiset puntilla kävijät, niin ne on tiennyt niitä juttuja, ja niitä on naurattanut ihmisiä. Joo. Entä sitten ihminen, joka ei ole millään tavalla kiinnostunut tästä lajista, ja se menee katsoa, niin löytääkö se tämän elokuvan, tai näkeekö se niinku hauskana, koomisena, niinku, vai pitääkö sinun olla jotenkin niinku tässä lajissa sisällä? Ei tarvi, ei oikeasti. Mä yllätyin vähän itsekin siitä leffasta, vaikka mähän nyt tiesin ton, tai mun jos jonkun pitäisi ollut tiennyt, tai, että miten tuo leffa tulee menemään, mutta ties kun itselläkin oli ihan uusi kokemus toi leffan kuvaaminen, niin sitä, se oli vaikea käsittää, vaikka mulla oli se käsissä ollut, mä olin niin plärännyt sen käsiksi monta kertaa, mutta se keskittyminen oli niin paljon ainakin itsellä siinä omassa tekemisessä, ja se suoriutumispaine siitä, että on ensimmäinen debyyttielokuva, niin oli vaikea hahmottaa, että miltä tämä oikeasti tulee näyttää, ja millainen tämä leffa oikeasti tulee olemaan, ja millainen se sanoma on. Sekin oli vaikea hahmottaa siinä vasta, kunnes sä näit sen toisen kerran, vasta tokan kerran, kun mä näin sen leffan, niin mä hahmotin niin kuin sen kokonaiskuvan, kun se eka jännitys meni. Se eka kerran, kun mä näin sen, niin se oli sellainen ihan meni tiedätkö, ohi silmien se, kun oli niin jännittyneessä tilassa ja näin. Niin tota, vasta tokan kerran mä niin kuin tajusin sen sanomankin siinä leffasta. Ei vitsi, että tämä on oikeasti helvetin hyvä leffa. Tämä on oikeasti niin kuin viihdyttävä. Ja vastaus tuohon sun kysymykseen, niin tota, mulla on saanut paljon kommentteja tuosta leffasta, niin kuin paljon viestejä tullut ihmisiltä, niin ihmisiltä, jotka ei todellakaan ole salilla käynytkään. Mä tiedän ne ihmiset, niin kuin, tai ystäväpiiristäkin, jotka ei todellakaan, niin kuin, niitä ei kiinnosta yhtään niin kuin ton tyylisen tai ton aiheen. Ja nekin on sanonut ihan kaikella kunnioituksella, niin kuin, tarkoittaen sitä, että hei, tämä leffa oli oikeasti hyvä. Että he yllättyivät siitä. Niin kyllä mä sanoisin, että tämä sopii ihan kaikille. Mun vanhin henkilö, kuka on käynyt katsomaan, mun yli 80-vuotias isoäiti, eli mummo, joka on käynyt, ja hänkin viihtyi siellä. Eikä pelkästään sen takia, että lapsi. Mä olin siinä, vaan oikeasti. Millä se on? Niin kuin, teetkö, mä niin kuin, en haaveille, mutta mä olisin kanssa tosi kiinnostunut näyttelyhommista. Mä vähän niin kuin, ja siis, no mähän vittu teen sitä. Tätä mä näyttelen työkseni joku tapauksesta. Sä oot nytkin niin, kyllä. Niin, mutta siis niin kuin pointtina se, niin kuin, se kun sä meet, sä käyt ne kuvaukset läpi, sä tapaat sen porukan, teistä tulee varmasti jollain tapaa frendeisiä, tiedät sä, teette yhdessä jotain, ensiltä tulee, te menette yhdessä sinne, sä näet itsesi valkokankaalla sen kokonaisuuden. Miltä se tuntii, kun sä teet nyt ekan kerran tämmöisen elokuvan, toivottavasti ekan kerran ja ei ole viimeinen. Niin just näin, just näin. Miltä se tuntuu, koska jos olisi tehnyt koko elämän ajan, niin ei se enää tuntuisi miltään, se olisi rutiini.
Tarkoitatko se sitä kokemusta silloin, kun mä näin sen elokuvan vai silloin, kun me tehtiin sitä? No sanotaan, että kun sä näet sen, vaikka missä vaiheessa sulla tuli se, ne kylmät väreet ja semmoinen, tiedätkö, niin oikein sen korkein tunne, tiedätkö, ei vittu, tässä se on. Että onko se, kun kuvauksiin vai se elokuva vai... Mä sanoisin, että koko toi matka niin kuin on ollut sellaista... Niin kuin yhtä sitä, mitä hyvin sanoit, että kylmää värettä, niin koko se matka oikeastaan, että se oli hyvin sanottu, mitä sanoit myös siitä, että ne, kun sä tiedätkö, tapaat ne ihmiset siellä, meillä oli ensinnäkin ihan helvetin hyvä se porukka, kenen kanssa me tehtiin sitä, että meistä tuli vähän niin kuin semmoinen niin kuin perhe siinä, ja me naurettiin, kun mä näin sitten jossain baarissa näin sitten sen leffan jälkeen, kun me oltiin kuvattu se viime kesänä, niin mä näin sitä kuvaajaa, tätä elokuvaohjaajaa, sitten nähtiin baarissa sen kanssa, niin oikein molemmat oli silleen, että vitsi, että onpa tylsää olla täällä baarissa, silleen, että mä haluan takaisin sen leffaa, että haluan takaisin sen perheilua, että kun sieltä tuli niin tiivis siitä yhteisöstä, kaikki oli yhtä perhettä, me oli ihan helvetin hauskaa, me vedettiin niin poskettomasti se homma, silleen hyvä mä oon rajoissa, mutta silleen, että näyttelykin on vähän sellaista, varsinkin jos tehdään tämmöistä komediaa, Niin siinä pitää heittäytyä, ja näyttelyssä ylipäätänsä pitää heittäytyä. Sä et saa miettiä tiiäks, siinä leffan aikana, että kun tehdään tai jos saat kameran toisella puolella, niin sä et saa miettiä sitä, että hei vittu, onpas tää noloa, tai nyt mun persen näkynyt tuossa vähän. Tiiäks. Niin kuin sä tiedät, säkin oot vähän, mitä mä oon kattonut suakin, niin säkin oot sellainen, että sä oot semmoinen niin kuin aito, ja sä et niin kuin osaat heittäytyä. Kyllä. Niin tää on ihan samanlaista, näyttely varsinkin, niin sulla voisi olla hyvät lahjat siihen, että sä voi sanoa suoraan siihen sulle, että why not. Niin mä sanoisin, että se alkoi heti siitä, kun tuli se, tiedätkö, että me alettiin olla porukassa. Ja se sitten koko se kuukausi, kun me oltiin, niin sitten sit olikin semmoinen leffakupla, että siinä elettiin. Kaikki muu niin kuin hävisi kokonaan ympäri. Kaikki muu arkiasiat niin unohtui sen jälkeen. Sitten normiduuniin palaaminen oli aika outoa sen jälkeen. Tiedätkö, että hei vitsi, onpa jännä fiilis. Nyt kukaan ei olekaan enää pitää vaikka sateenvarjoa sun, kun sataa, niin joku tuo sateenvarjoa sun pään päälle. Tai joku ei huolehdi koko ajan, että missä sun pitää olla. Tai Elmeri, nyt sun pitää olla täällä. Varsinkin mun kohdalla se piti monesti paikkaansa, että mua piti koko ajan. Missä se Elmeri on taas? Sellaisena flexitalutu siinä, kun sä lähdet taas. No niin, älä nyt sinkolle sinne, tuu tänne nyt paikalle. Kyllä. Paikka. Mutta entäs, kun sä näet itsesi, niin kun teet, sä näet sun naama, kun mä seurasin sun Instagramissa, että siis täällä on nyt punttikomedian mainoksia, nyt on edelleen toki on varmasti. On. Täynnä näin, niin kun sä katot, vittu, siinä mä taas oon, niin kun, että muistan sen, ei sitä pitkä aikaa, kun me käytiin, siis meillä oli se kutsuvieras näytös, me päästiin näkemään silloin ensimmäistä kertaa vihdoinkin, musta tuntui kyllä, että me oltiin viimeiset, jotka pääsivät näkemään, että moni ihminen tuli jo laittaa viestiä, vaikka mä luulin, että me ollaan ekat, jotka pääsivät näkemään sen, niin monet laittoi viestiä, että puoltutut, että hei, olipa muuten hyvä leffa, sitten mitä vittu, miten te olette päässeet jo katsoa sen, että siellä oli moni, jotka oli jo saanut niitä kutsuvieras näytöksiä, joku firmansa puolesta näin, no anyway. Sitten kun se hetki tuli, tiiäksillä, se the moment you've been waiting, että se hetki, mitä oltiin niin kuin odotettu, sitten eka semmoinen niin kuin lähäri, kun sun naama on, yksinomaan sun naama näkyy siinä screenillä, mä oon silleen mun eka reaktio, että voi vittu, mun fleda näyttää hirveältä. Tuliko sun sellainen fiilis? Tuli ihan täysin sellainen fiilis, tuli. Oota. Sitten jos mulla tuli sellainen fiilis, että ei vittu, että mä voin katsoa, että tämä näyttää ihan hirveältä, että mä en halua, toltaks mä niin kuin näytän, koska, ja mä puhuin yhä mun näyttelykaverin kanssa, joka on tehnyt pidempään näyttelijätöitä, niin juteltiin sen kanssa itse asiassa tästä samasta asiasta, että hän on myös oppinut sen, että monesti, että se mitä sä itse kuvittelet, että vaikka joku tunnetila, kun sä näyttelet tuota tunnetilaa ja tältä mun naama näyttää siinä, niin se voi olla aivan päinvastainen kuin mitä se oikeasti on sitten todellisuudessa. Ja varsinkin kun meillä me ei saatu nähdä niitä, mä olen jollakin katkera sille ohjaajalle, tästä. No ei vaan, mä ymmärrän sen, kun meillä on kiireinen aikataulu ja kello käy, niin ei ole vain aikaa tietysti mennä koko ajan katsoa, niin kuin, että hei, miltä se näyttää, mutta mäkin on niin kuin sä sanoit, että sä oot perfektionisti, niin mä oon kans tietyllä lailla todella perfektionisti, niin mä halusin koko ajan, että mä haluan nähdä, että miltä mä näytin tuossa äsken, että mä voin näen, niin kuin, että miltä se näytti, niin meillä ei ollut aikaa katsoa niitä, että mä kysyin, että voidaanko katsoa, niin sori, että nyt ei kerkiä, niin piti luottaa vaan siihen ohjaajaan, se oli vähän niin kuin sen varassa ja sen oman työskentelyn varassa sitten, että no hei, täältä se näytti. Mutta ehkä jatkoa ajatellen, niin mä tietäisin paremmin nyt sitten, että mä voin saan harjoitella sitä. Tiedätkö? Joo, ja varmaan tos, kun sä pääset tsekkailemaan ittees, niin kuin, miltä tämä ilme, tai jos sä esität tuimaa, niin näytät sä tuimalta vai näytät sä vaan tyhmällä tai suullisella. Just näin. Tiedätkö? Niin varmaan se on jotain, mitä pitää harjoitella just niin kuin peilin edessä, että ota tuima ilme, ja sitten tulee heti kyllä sun näyttää. Ja tämä oli mulle semmoinen, että mä olin epämukavuusalueella tässä, koska mä oon tottunut siihen, että mä aina pääsen
Esimerkiksi jos mä postaan vaikka Instaan jotain, niin mä oon vaikka maailman huonoin, niin kun, että mun saattaa olla tunnin rukata sitä kuvaa ja katsoa sieltä, onkohan tämä nyt hyvä, onkohan tämä nyt hyvä, että mikä ei kelpaa. Mm-hmm. Ja viimeiseen asti, niin tämä oli mulle erittäin epämukavuusaluetta, niin kun, koska mä en päässyt näkemään sitä. Niin sitten kun se tavallaan pärähti sit sinne screenille, niin se eka autenttinen reaktio oli, että hyi vittu, mä näytän ihan hirveältä. Kun mä vaikka kuvataan YouTube-videoita välillä, että mulla on toinen kuvaaja ja sitten se on sitä, eikä me katsota miltä mä näytän, vaan mä esitän ja puhun jostain asiasta, on se sitten vaikka treenaaminen tai tälleen. Mm. Niin mä aina ajattelen siinä hetkessä, että vittu, en mä nyt niinku, vähän niinku epävarma ollut, mä aina sen suoritan kuitenkin. Mutta sitten kun mä näen sen videolla, niin mulla tulee aina se, vittu mä näytän hyvälle. Että mulla tulee se ihan päinvastainen reaktio. Siinä tilanteessa mä oon vähän sellainen, teenköhän mä tämän nyt tarpeeksi hyvin, mutta sitten kun mä näen itteni, niin mulla on se, toi on kyllä tosi hyvä. Siis sanotaanko, että mä korjaan ehkä, että kyllä mulla, niinku, mä haen kanssa tota fiilistä. Kyllä mulla lähtökohtaisesti, mä haen niin kauan sitä, just vaikka sitä kuvan fiksailua tai videoa, niin kauan, että se näyttää musta, että ei vittu, nyt mä näytän niinku hyvältä, nyt tää on cool, nyt mä näytän niinku, I'm sexy, tai tiiäks, you know, nyt mä näytän tosi hyvältä. Tai niin kauan mä teen, että kyllä mullekin tulee se, mutta sit jos mä en näe sitä, niin sit se on just sellainen, että ei vittu, että mulla on niinku alaston olo, että nyt mä en tiedä yhtään, mitä tosta tulee. Tästä ei tarvitse avaa, että varmaan saakkaan. Tässä on varmaan salassapitovelvollista tietoa. Enkä kysynyt aikaisemmin, että saako tämä kysyä, mutta kysy. Onko tuossa niinku se taloudellinen korvaus? Niin onko se niinku sanottu, niinku, tämä on vaikka peukalolla, niinku, että tosi hyvä, paskaa, niinku, että saiks, vai onko se niinku silleen, niinku, että, miten se, niinku, että ihan vaan mielenkiintoa, koska joo, mä tekisin varmaan tällaisen ilmaiseksi. Niin kuin, että se olisi, niin kuin, se olisi vaan mulle vitu hyvä PR, tiedät sä, mähän niin kuin, wow, että siksi me lähetettiin ne vaatteetkin sieltä, joo, sanokaa vaan mitä haluatte, me lähetetään kaikki. Joo, joo, että ei tarvitsisi maksaa mitään. Oliko se, niin kuin, saako sitä niin kuin Suomessa esimerkiksi tämmöisestä yksittäisestä roolista, niin kuin, onko se, niin kuin, anna jotain vihjettä. Peukalo. No niin, että se on niin kuin taloudellisestikin sain vähän. On, kyllä mä sanoisin, että se on niin kuin, ei toi mikään salaisuus on, että kyllä näyttelijät tienaa hyvin. Kyllä ne tienaa hyvin, varsinkin mitä kokeneempi ja parempi näyttelijä niin kuin on, niin kyllä tienaa hyvin, että sanotaan, että näinkin tämmöksi amatöörinäyttelijäksi, niin kyllä mä tienasin paremmin siinä kuin mun omassa duunissa. No kun mä oon tehnyt pari mainosta ja niistä mä oon saanut sillain niin kuin aika hyvä päiväliksa, niin kuin kyllä spotsataan, jep. Et niin kuin mä mietin, että noista elokuvista sit voi olla aika siisti. Kyllä. No, ongelma on just se ehkä näyttelyalalla tai tämmöisellä freelance-esiintyjällä, mikä se nyt sitten titteli onkaan, niin se on ongelma on se, että se on niin epästabiilia se työtiäksi silleen, että saattaa välillä on hyvin duuni ja sitten välillä saattaa olla, että ei olekaan, että päätyy jättää sukan varteen sitten. Sehän tuossa on. Jep. Haaste. No siinä oltiin pääsemässäkin seuraavaan aiheeseen, eli onko jotain tulevaisuuden suunnitelmia? No, voit puhua toki missä tahansa tulevaisuuden suunnitelmista, mutta niin kuin ehkä näyttelyuraa, alaa miettien. Onko sinne jotain uusia tuulia tullut? Onko jotain hajuja tullut jostain? Pikkulinnut laulellut? Ei ole vielä oikeastaan. Sanotaanko näin, että mä oon kanssa tiedäkö semmoinen, varsinkin tälle vanhemmalla iällä, niin kuin vanhemmaksi kun tulee, niin on huomannut sen, että mä menen tosi nopeasti, että mä oon semmoinen niin kuin sanoin, perfektionisti, että mulla ei mikään oikein riitä, että mä haluan vaan lisää ja lisää. Mulla on mielestäni hyvä semmoinen, että mä oon oppinut siihen tälleen, että pitää vähän katsoa, kun saavuttaa oikeasti jotain, mikä on sulle unelma tai joku tärkeä asia, olisi mitä hyvänsä, vaikka treenissä, että nyt vaikka treenissä mulla oli tavoitteena vaikka, että sä saisit vaikka 200 kiloa kyykystä tai sitten just, että mun pitää nyt, että mä haluan päästä johonkin leffaan, niin kuin tämmöinen, olisi se mikä vaan tavoite, niin sitten siinä hetkellä, niin mulla on ollut ainakin nuoruudessa oli se, että mä en ehtinyt nauttia siitä matkasta, mä en ehtinyt nauttia siitä hetkestä, että kun se tilanne sitten tuli. Ja tiedätkö, sä varmaan tiedätkin, mikä on ongelma sit siinä, että sä et ole koskaan tyytyväinen ja sä et koskaan ehdi nauttia siitä hetkestä. Ja nyt mun mielestä nyt mä oon niin kuin halunnut ottaa tähän semmoisen linjauksen, että nyt että hetken aikaa niin kuin, nautin tästä hetkestä. Niin kuin tästä. Että oli niin iso asia mulle, että mä, niin kuin sanoin, että mä olisin tehnyt myöskin ton ilmaisiksi ton leffajutun. Mulle ei olisi tarvinnut maksaa edes, mä olisin silti mennyt siihen. Tuo oli niin tärkeä iso asia mulle. Mä vastaan silleen, että mä ei ole tällä hetkellä, eikä mulla ole kiirekään nyt, että mä paistattelen päivääni tämän asian, että mä oon ylpeä itsestäni, että mä oon päässyt tuon leffaan ja saanut tehdä tuommoista. Mutta
mutta halua on. Tämä olisi semmoinen, niin semmoinen niin kuin, suurin ehkä ura. Kyllä, että haluan oppia lisää tuosta, että oli sellainen mulle. Mä sain tosi hyvää palautetta tuosta leffasta. Hyvää palautetta, ja se antoi mulle lisää motivaatiota siihen, että hei, musta oikeasti, voisiko musta olla oikeasti tähän, että tämä oli ihan tuulesta temmattu ajatus, että mä en ollut ihan sysi paska, että se näytti ihan kamalalta tai mitään sellaista, että mulla olisi potentiaalia tuohon, niin kyllä mä niinku, että go for it, että mä haluan ehdottomasti jatkaa ja saada lisää tuommoisia rooleja ja tehdä niinku lisää duunia, ehdottomasti. Joo. Onko sulla sitten, onko sä pääsääntöisesti personal trainerina nyt valmennuksia, niin kuin kehomuokkaukseen vai mikä sun niin kuin semmoinen pääsääntöinen päivätyö on tällä hetkellä? Joo, PT. Tämä käytän ehkä enemmänkin, käyttäisin termiä tästä, että mä oon niin kuin fysiikkavalmentaja enemmänkin, että mä olen valmentaja. Et kun PTkin on niin sellainen, tiedäkö, suppea käsite, että monille PT saattaa tarkoittaa, että sulla on personal trainer, että se laskee sulle toistoi 13 vielä, tehdään vielä 3 sarjaa vielä tätä, että sellainen klubiohjaaja, niin mä en ole ehkä semmoinen, että mä koen olevani ehkä vähän enemmän kuin se niin kuin tuommoisessa valmennushommassa, että mä opetan niin kuin myös sitä kehonhallintapuolta ja kaikkea niin kuin parhaani mukaan, niin kuin mikä mulla on niin kuin tietotaito ihmisen anatomiasta ja fysiikasta ja mihin ihmiskeho pystyy niin urheilullisesti niin, tai niin kuin näin, niin mä pyrin niinku valmentamaan mahdollisimman laajasti. Mikä sulla on semmoinen niinku kohde asiakasryhmä, että onko se niinku, onko siinä iällä enemmän merkitystä tai mikä on yleinen? Ihan laidasta laita, että siinä on vähän sama, että mulla on ihan laidasta laita, että nuorimmat asiakkaat saattaa olla 16-vuotiaita, vanhimmat asiakkaat on jo yli 70. Okei. Ihan laidasta laita. Ei ole väliä iällä tai iällä. Iällä tai niin. Siellä temppuilun puolella se ohjeistat kanssa, jos joku haluaa, on kiinnostunut. Joo, kyllä. Ja sanotaanko, että vaikka ei olisi kiinnostunut, niin mä koen sitä, että mä koen velvollisuudekseni, koska mä olisin halunnut aloittaa nuorempana jo aikaisemmin, tietysti vaikka telinevoimistelun, koska se on niin mahtava laji, niin kuin miten, jos sä opit harlitsee sun fysiikkaa, tietysti tommosella niin kuin sektorilla, niin sä pystyt sen jälkeen, tietysti jotkut kyykyt ja maastavelat, niin on ihan sinun piece of cake sulle sen jälkeen. Niin mä koen niin velvollisuudekseni valmentaa mun asiakkaille, vaikka ne ei haluaiskaan. Et mä en välttämättä aina valmenna sitä, mitä ihmiset haluaa, vaan mä valmennan sitä, mitä ne tarvii. Mun mielestä jokainen ihminen tarvii semmoisen, niin että ihmisen pitää olla, niin kuin sä tiedät, ihmisen pitää olla hyvä liikkuvuus, hyvä koordinaatio, tasapaino. Sun pitää olla täydellinen hallinta niin kuin sun päästä varpaisiin sun kehosta. Eikö vaan? Ja, joo, mulla on kans katoa. Jota asiakkaat tulee valmennukseen, ne näkee mun treeniklippejä, joku hyrveet kyykkyä ja brrrr, niin. Se menikin. Ne tulee valmennukseen ja sitten mä katsoin sitä ihmistä, niin mä sanoin, että okei, no lähdetään sitten tekemään karhukävelyä. Sitten teet se niin kuin jotain eskariliikkeet. Mä sanoin, että dude, meipä kyykkyyn. No en mä oikein pääse, kun liikkuvuus anna periksi. No niin, aloitetaan. Käsillä kävely, mennään nelinkontiin, lähdetään siinä aloitellaan. Et se on tosi iso. Mä laitan itse kanssa niin kun aina liikkuvuusharjoitteet jokaiselle ihmiselle ennen treeniä. Ja just näin. No, se on tosi iso osa. Ja tärkeä osa myöskin pysyy kunnossa ja emme paikat rikki myöskään. Ja se on valitettava fakta, vaan niin kuin sä varmaan tarkoitit sitä, että tiedätkö tuommoista niin kuin karhukävely, kyykkyyn meneminen, mikä on lapsena opittu taito, tai pitäisi olla, että niin lapsena sä pystyt tuommoisiin asentoihin menee. Lapsihan menee automaattisesti tuommoisiin asentoihin, ei sitä kiristä mikään. Sehän on suurimman osan ajasta, että jossain polvi risti sinne venytyksessä koko ajan, se on kyykyssä jatkuvasti, se saattaa kellahtaa sieltä, se nousee sieltä. Laitatpa siihen sitten vaikka Pentti tai Jukka 50-60V siihen sitten, joka enää jaksakaan kannatella ja sitä omaa keskivartoa siinä karhukävelyssäkään enää. Tai se ei pääse kyykkyyn enää, niin onhan se, siitä pitää lähteä ensin jo korjaa se asia, että se liikkuvuuspuoli kuntoon. Että sä pystyt tekemään niitä, niin kuin hyvin tiedät valmentajana myöskin, niin eihän, jos ihminen ei pysty kyykkyyn menemään, niin eihän se voi suorittaa edes takakyykkyä, saati etukyykkyäkään. Että aika perusteella. Mä sanon tän aina silleen, että kun ihmiset sanoo, että en mä pysty kyykkään. Mä sanon, dude, 200 vuotta sitten me paskannettiin tuosta asennosta. Jos sä menet aikakoneella taakkepäin, niin sä sanoisit kyllä mulle, että sä et pysty käydä enää paskalla, vittu, kun ei siellä ole posliinipönttejä. Hyvin sanottu. Se on niin kuin erittäin naturaali asento sun. Kyllä, ja se pitäisi olla sellainen luonnollinen asento edelleen ihmiselle. Jep. Hyvä esimerkki, että jos niin kuin on kyykykäs ongelmi, niin jos sä peset hampaat, pesen ne hampaat kyykyssä. Jos sä käyt ulkona vähän spadulla tai jointilla, niin tee se kyykystä. Miksi sä aina istut? Ja, että se liikkuvuus ja venyttely, se pitäisi olla arkipäivää. Ennen vanhaa, kun me ollaan oltu tavallaan
touhuttua, oltu vähän niin kuin villimpiä, ei olla eletty tällaisen saatanan puudelilinnassa. Me ollaan jouduttu tekemään keholla asioita, toimimaan, roikkumaan ja liikkumaan, menee kyykkyyn ja tälleen. Nyt kaikki vaan silleen vittu. Mulla on tässä tämmöinen hieno asia nimeltä älypuhelin, ja tämä on aika älykäs, koska mä saan ihan mitä tahansa tuotua mun naaman eteen tällä älypuhelimella. Pelkällä palatipuhelulla. Mulle tulee ruokaa, mulle tulee pillua, mulle tulee huumeita, ihan sama mitä mä haluan, niin kaikki tapahtuu tämän kautta. Se tulee tuosta ovesta tähän, niin mä voin kohta se vaikka todistaakin. Niin kuin, ei se, niin kuin, se on ihan älytön, kuinka helpoksi tämä elämä on tehty meille. Ja nykyään ihmiset, liian helpoksi. Joo, ja sitten helpot ajat luo heikkoja ihmisiä, ja sitten ihmiset ei nykyään pääsisi luonnolliseen paskantamisasentoon. Se on ihan totta, ja mun mielestä se on hälyttävää, koska mun nuoruudessa ja lapsuudessa vielä tehtiin niinkin paljon, kun silloin ei ollut näitä älypuhelmia, niin kuin ei varmaan sunkaan lapsuudessa, niin silloin kiipeiltiin puissa, römyttiin ojissa, ja mun mielestä se on paljon luovempaakin, ja kyllähän se niin kuin näkee, se niin kuin semmoista ihmistä tuleekin luovempia, kun sitten taas sellainen, että sä oot just näiden puhelimien varassa, niin sä oot aika, se on aika niin kuin rajoittavaa. Kyllä. Mistä tulee laiskin? Mulla ei ole lapsia. Onko sun lapsia? Ei. Okay. Mutta, tai mä ainakin luulen, että mulla ei ole lapsia, mutta saattaa niitä olla tullut jossain. Sorry, huono. Ei mitään. Mä en tiedä vanhempana olemisesta, mä vaan sanon sen tähän, että ehkä nyt, multa ei kannata ottaa vinkkejä, miten kasvattaa lasta. Mutta, sä oot tossa oikeassa mun mielestä, että mäkin viihdyin eniten aikaa lapsena metsissä ja kiipeilen, rakennelen majoja ja seikkailen. On ollut myös pleikkaria, on ollut myös tietokonepelejä ja sun muita. Kyllä mä sanon, että jotkut älylaitteetkin on ihan hyviä lapselle. Ne helpottaa vanhempana oloa. Katoapa tuossa nyt tuota vittu teletappiohjelmaa tai mitä ikinä, niin sä pystyt keskittymään sun omiin juttuihin. Ja se lapsi alkaa käyttää sitä älypuhelinta tai älylaitetta. Ja se oppii, miten se toimii. Sitten se osaa sisäistää sen toiminnallisuutta ja kaikki juttuja sen tulevaisuudessa elämässä. Että jos et sä ikinä koske niihin, niin sähän oot ihan puilla paljaan, koska nykyään on se. Sun pitää osata jo perusduunissa osaa käyttää vähän itseä ja sun muuta. Että se on hyvä olla mukana, mutta jos se laite on koko ajan sen lapsen naamalla. Vähän niin kuin sä, en tiedä, että sä nähnyt sen elokuva, se Wall-E. Joo. Siinähän ne leijailee siinä, tiedätkö? Kyllä, sä, niin kyllä. Sähän on niin kuin, että okei, nyt mentiin vähän liian pitkälle. Vähän niin kuin, että mun mielestä molemmat kuuluu olla. Mukana. Joo, kyllähän niin kuin, se on ihan hyvin sanottu, että kyllä muakin, mä voin niin kuin varmaan huomasitkin tästä, että mä en ollut mikään tekniikan ihmelapsi, että mä joudun kysymään, mä olin ihan niin kuin peukalo keskellä kämmentä tässä asiassa, kun me yritettiin saada tätä yhteyttä tähän näin, tähän screeniin, niin se on ehkä semmoinen sitten, että kyllä sit hyvätkin puolet on, että sä opit sitä aikuisena sitten myöskin tämmöisiä käytännön asioita, että siihen mielessä semmoinen tietotekniikkataito, ATK-taidot on hyvä osata, mutta hyvän maun rajoissa, niin kuin sä sanoit. Kyllä, ja kielitaito oppii siihen just helposti näin. Myöskin. Tämmöiset asiat, mitkä nyt on mun mielestä maalaisjärjellä ajateltavia. Kyllä. Okei, siirrytään sitten muutamaan hauskaan kysymykseen. Mulla on aina tämmöisiä hauskoja off-topic-kysymyksiä, mitä aina esitetään vieraille. Anna tulla. Jos sä joudut autiolle saarelle, mitkä kolme asiaa sä ottaisit sinne mukaan? Älypuhelinta tai, no ota vaan, mutta sanotaan näin, että siellä ei kenttää. Ja sä nyt siellä selviytyy. Siellä ei ole kenttää. Niin, et se ei ole, että millä sä pääset vittuun sieltä, vaan miten sä selviydyt auton saaroon. Eli en ymmärrä tätä kysymyksen oikein. Eli siis sellaisia asioita, millä mä kuvittelen selviäväni siellä, vai sellaisia asioita, mitä mitkä viihdyttää sinua? Niin, mitkä sä ottaisit sinne mukaan? Aika hyvä kysymys tälle puskista. Mulla tulee kyllä kaikkea typerää nyt mieleen ainakin ensin. Sano ne typerät ensin näin. Mä sen... Varmaan mä kuvittelin, että mä tulisin hulluksi siellä saarella, niin mä halusin mahdollisimman paljon päihteitä ehkä sinne, niin kuin, sinne saarelle. Ja... No, se on tyylisää muutenkin siellä. Kyllä mä halusin nauttia mun viimeisistä hetkistä niin kuin jollakin lailla, niin silleen, että tälle fuck it. Tämä on aika yleinen vastaus, älä häpeä sitä kaikkea. Selvä, hyvä. Ja ehkä seuraa. Saanko ottaa seuralaisen sille? No joo, kenet sä otat? No, hyvän ystävän, mun parhaan ystävän, ehdottomasti. Okay. Eikä sekin joutuu sitten kuolla sillä, että sä haluatko olla yksin, niin otetaan no, paras frendi. Sorry dude, mutta mä haluatko olla yksin, niin nyt me molemmat näännytään. Jep.
Mitä mä ottaisin vielä? Jotain hyvää ruokaa. Helvetin hyvää ruokaa, ehdottomasti. Viimeinen ehtoollinen. Ehkä sä, niin kun, sä meet sinne, että sä otat sun parhaan friendin, te vedätte päät ihan täyteen päihteitä, ja sitten syötte kerran yhdet mätöt, ja sitten kuolet johonkin yliannostukseen. Että se on okei. Okay. Mä arvostan, että se on taiteilijan vastaus selvästi. Et sä mikä vitu esikuva, että sä oot taiteilija. Niin kyllä, kun, kyllä. Siis, se, tyylillä lähetään. Se oli varmaan ensimmäinen, mikä mulla tuli semmoinen niin autenttinen reaktio, niin kuin, että ei, ei toi olisi todellakaan semmoinen, mitä mä haluaisin, mutta toi on niin kuin se, mikä mulla tuli mieleen, niin kuin, että jos mä, niin kuin, toi olisi mun niin kuin, lopullinen. Mä last frontier. Okei. Okei, sitten pari nopeita kysymystä. Oisitko sä mieluummin ammattikoripalloilija vai ammattifutispelaaja? Koripalloilija. Oisitko sä harrastaisit mieluummin balettia vai taitoluistelua? Taitoluistelu. Nice. Okei. Jos sä saisit valita kolme ihan ketä tahansa, ei-fiktionaalista hahmoa viettämään illan sun kanssa, elävää tai elossa tai kuollut olevaa. Eli kolme, ketä tahansa, elävää tai kuollutta, sä oot herättänyt päiväksi eloa, viettämään yhden illan sun kanssa. Ketkä kolme ne olis? Eli ei-fiktio, mutta saa olla kuolleita, mutta mä saan herättää ne henkiin. Bruce Lee. Sylvester Stallone ja Christoph Waltz. Kuka se on? Se on yksi näyttelijä. En tiedä, muistatko semmoista leffaa kuin Kunniattomat paskiaiset? Joo, tiedän. Joo, kuin hyvin sä muistat sen leffan? Ykkönen vai? Onko sitten tehty kaksi? Ei, Kunniattomat paskiaiset. Siis se on tämä... Niin sun Brad Pittin päänäyttö. Joo, Quentin Tarantino ohjaama. Joo, niin onko se sitten se pahis näyttö? Joo, joo, se paha kersantti tai eversti siinä, se natsipaska. Joo, sehän on kyllä tosi loistava näyttely, se on niin monessa. Ja just sen takia mä haluaisin istua sen kanssa samassa pöydässä. Onko se näytely jossain semmoista niin kuin hyvää tyyppiä joissain? Ei oikeastaan. Se on ainakin kolmes leffas, mä oon nähnyt sen. Se on kahdessa Tarantino-leffassa, se on siinä... Jangossa se on, joo, siinä. Mut se on siinäkin vähän semmoinen. Mutta itse asiassa siinä se on kyllä hyvä. Tai se on niinku hyvis ehkä siinä enemmän. Kyllä se on hyvis, mä sanoisin, mutta semmoinen lipevä hyvis. Joo. Tartsanissa se oli pääpahis kanssa. Totta. Ja sitten Horrible Bosses 2, se komedialeffa. Kaameat pomot. Joo, ootas. Kakkonen. Ne on hyviä leffa. Ne on muuten hauskoja leffa. Niin on, munkin mielestä ne on hauskoja. Niissä on hyvät näyttelijä, hyvä näyttelijäkaarti. Niin Christoph Waltz on siinäkin pahis. Se on siinä semmoinen ilkeä liikemies, joka kusettaa niiltä sen firman. Kato, jos et sä muista, niin Kade katto. Kirjoita ylös. Sitä kattoo molemmat. Ne on molemmat oli ihan hyviä. Joo, niin on. Niin on. Mut joo. Mitä mä sanoin? Mä sanoin Bruce Lee, Sylvester Stallone ja sitten Christoph Waltz. Elikkä, no Bruce Lee nyt ei varsinaisesti ehkä... näyttelijäksi luokitella, mutta aika näyttelijäpohjalla sä menisit. Taiteilija kautta esiintyä ehkä voisi sanoa enemmänkin. Tai tämmöinen, mikä se sana, ei filosofikko, vaan tämmöinen, niin kuin, mikä se sana on? Mikä se filosofisti. Sana on? Niin, joku filosofisti, joku tämmöinen, joo. Se on ehkä enemmän semmoinen. Vähän niin kuin Muhammad Alikin, että sehän oli paljon enemmän muuta. Niin, kyllä, kyllä. Jostain syystä, minkä takia muuten se on, että tosi usein niin kuin jonkun kategorian huippuihmiset, niin ne on yleensä sellaisia, niin kuin, no okei, jotta sä oot päässyt jossain lajissa ykköseksi tai oot niin kuin, ylitse muiden, niin se on aina kaikki kysytään, niin kuin, että siinä on jotain filosofista yleensä. Yep. Toki siellä on genetiikkaa mukana myöskin ja tuuria, että sä oot ollut oikeassa paikassa oikeassa aikaa, sua on ohjattu, kyllä, että sä oot päässyt sen alulla, mutta siinä on aina joku state of mind, ei pelkällä talentilla välttämättä päästä niin pitkälle. Jep. Mietitkö sä sitä, että mikä se vastaus on, miksi se on niin? Niitä mä ylipäätään mietin, niin kuin, tai mä niin kuin lähdin siirtymään toiseen aiheeseen tuossa, mutta niin kuin mä mietin sitä esimerkiksi, kun sä ajattelet Bruce Lee tai Muhammad Ali, jopa Dorian Yatesia ehkä ajatellaan osittain semmoisena, niin kuin, että silläkin on että se psyyke sellainen, että se pääsi niin pitkälle siinä lajissa, että ootko sitten, kuka on tämä olympiauimari, tämä amerikkalainen, joka polttaa dänkkiä paljon?
ei tule mieleen sitä, että mä oon tosi huono nimissä. No anyway, niin. Tai kaikki tämmöiset maailman mestarit joissain, niin se on aina joku semmoinen mentaalinen puoli kanssa. Kyllä. Mä olisin ehkä, mä vetäisin kanssa, mä en ehkä ottaisi ehkä noita näyttelijöitä, mä vetäisin tämän, tiedätkö, niin kuin ihan semmoiselle show, tiedätkö, mä olisin saanut viime podcastin, että Hitleri, että otetaan sitten sinne Hitleri, sitten sinne voisi ottaa sekaan niin kuin Jeesus Kristuksen. Niin kuin, että eikö se ole fiktiivinen hahmo? Niin on se, joidenkin mukaan se on tieteellisesti niin. Ainakin todistettu olevansa, mutta onko se sitten oikeasti ollut niin, Jumalan poika ja toteuttanut, mutta kyllä siellä varmaan jonkinnäköistä sanottavaa on asiasta tai toisesta. No varmasti joo. No, mutta joo, no on sen legendaarisen ihminen, se on varmaan kaikista tunnetun hahmo. Se on varmasti maailman tunnetun ihminen, kyllä. Niin, että oli se sitten kusettaja tai oikea Jeesuksen lapsi, niin. Ei, kun Jumalan lapsi on se kuitenkin jotain saanut aikaiseksi. Niin, kun kaikki me tiedetään, kuka se on. Niin, että jotain se, mutta tommonen tai joku äiti Teresa tai joku tiedätkö, joku Gandhi. Tämmöisiä tyyppejä laittaa ne Hitlerin kanssa samaan pöytään katsoa, mihin se homma etenee. Yep. Mä sanoisin vaan poppari, en mä puhuisi ollenkaan, vaan seuraisin, mitä se tapahtuu. Mitä tässä tapahtuu. Niin, tiedätkö, en mä koittaisi oppia niiltä välttämättä mitään, mä vaan tsekkaisin. Niin kuin, se, mä ihan sekaisin. Mikä se kolmas olisi? No nyt kun niitä alkaa miettiä, niin tulisi monta, mutta kyllä mä viime podcastissa mä sanoin Jeesus Kristus, Hitler ja sitten vaan, tiedätkö, Mike Tyson sinne sekaan vaan. Okei. Okay. Siinä palasi hermot kuitenkin. Sitten sinne saisi se lopun vielä, että katsoa milloin se flippaa. Siis toi porukka on jo kyllä niin häiriintynyt niin kuin kokoonpanoon, että tosta ei voi mitään muuta kuin seurata jotain hauskuutta silmille. Joo, heittää sinne, että kokaini ja alkoholi pöydälle. No niin, nauttika, mä tarjoan. Sitten vaan katsoa. Mä otan popparit, mä katson, mitä te teette. Joo, se on hyvä, kun katsoo Jeesus on eikä se. No hei, nyt lähti, nyt tulee hyvä show. Mä otan vaan puhelimen, alan kuvaamaan sitä meininkiä siinä vaiheessa. Jep, aivan. Mutta mitä muuten? Onko sulla tulevaisuuden suunnitelmia? Mitä Elmeri suunnittelee nyt? No, vai oot sä vielä tässä punttikomedian flowssa? Tämä on nyt niin iso juttu ja niin. Tuore juttu. Niin oot sä ihan siinä glovissa vielä, afterglovissa? Mä oon ehkä vielä, niin. Mä oon ehkä vielä vähän niissä afterglovissa vielä. Et, ja mä ihan, en häpeä sitä ollenkaan, et todellakin. Mutta kyllä, niin kuin sanoin, tulevaisuuden suunnitelmat, niin kyllä mä niin kuin tämä valmennuspuoli ja ylipäätänsä tämä urheilu, niin sehän on niin kuin ollut aina lähellä mun sydäntä. Se on niin kuin, tämä on niin kuin se, mitä mä teen. Tämä on niin kuin mun niin kuin harrastus. Mä oon tehnyt tätä lapsesta asti. Tämä on se, missä tiedätkö, mun ei tarvitse miettiä. Tämä ei tunnu mun työltä. Jos mä teen aamulla, kun mä tuun tekemään mun valmennukset, niin se ei ole sellainen, että oi vitsi, kun mä heudun herää taas töihin. Tiedätkö, mulla ei ole semmoista, vaan mä pystyn se tekemään, vaikka mä olisin kuin väsynyt tai kuinka niin kuin, millaisessa, kuin pahassa paikassa, vaan niin se on... Pystyt, se ei mun tarvitse ajatella sitä. Se on se, niin kuin, this is what I do. Et se on niin kuin, se mun intohimo, mutta se mikä mun unelma on, niin se on niin kuin, tämä näyttelypuoli ja tämän esiintyminen ja tämän oman brändin rakentaminen. Ja ylipäätään se, että mä saan esiintyä, mä saan niin kuin, olla oma itteni ja näyttää sitä kameraa, niin se on se, niin kuin, se mun unelma. Niin kyllä mä siihen niin kuin, tähtää, siihen mä niin kuin, haluaisin nähdä itteni niin kuin, tulevaisuudessa. Aika paljon sama juttu, mitä me ollaan vähän niin kuin, samanlaisia siinä, että molemmat on jonkinnäköistä semmoista omaa hahmobrändiä rakentaa, tykkää valmentaa, olla tässä mukana, tykkää olla niin kuin valokeilassa, hei kattokaa nyt, kun mä vittu teen jotain tyhmää. Joo, just näin. Niin kuin, että, oletko sä lapsena sitten luokan pelle kanssa? Kyllä, näin mä oon kuullut ja meillä oli lapsena siis paljon tämmöisiä leikkejä. Me itse asiassa tästä tuli puhetta mun systerin kanssa, kun asia puheeksi tuli, niin meidän piti aikoinaan perustaa podcast, joka olisi kertonut pelkästään ja sijoittunut vaan ja ainoastaan meidän lapsuuden leikkeihin, koska ne oli niin sairaita, twisted, niin hävyttäminen no, meidän leikkeihin. Ava vähän. Jos sä välttämättä, if you insist. Niin no meillä oli esimerkiksi semmoinen leikki kuin Ankarakoulu, oli yksi leikki, mitä me leikittiin, ja siinä oli me kerättiin siis, ideana oli siis se, että me kerättiin aina, mä olin siis aina se niin kuin pääjehu, joka keräsi, meillä oli sellainen pihapiiri, ja mä keräsin sitten pihapiiristä niin kuin aina kaikki lapset, ne oli about samanikäisiä niin kuin 7-10 vuoteen, niin kuin, että alle kouluikäisiä, tai niin kuin kouluikäisiä oltiin kaikki, ja mä keräsin sitten kaikki, mä olin niin kuin se vanhin meistä, ja mä keräsin kaikki pihapiirin lapset, mentiin semmoisen, meillä on semmoinen iso kukkula, me sanottiin sitä isoksi kukkulaksi, oli pikkukukkulat ja sitten oli iso kukkula, niin se iso kukkula sinne kerännyttiin aina sinne kukkulan päälle ja siellä sitten niin keksit, mikä se päivän leikki on. Ja sitten se leikki, minkä mä olin keksinyt sitten, oli tämä Ankarakoulu. Ja mä olin niin kuin se leikin ideaali siis se, että mä olin niin kuin tämmöinen rehtori siinä koulussa ja muut oli oppilaita.
Ja sitten siinä ideana oli niinku keksin mahdollisimman tämmöisiä, mä tein mahdollisimman vaikeita tehtäviä, jopa lähes mahdottomia, että paljon on vaikka 1 000 000 × x kerrottuna jaettuna 4 × 3 jotain tällaisia kysymyksiä. Ja sitten jouduttiin miettimään niitä vastauksia, ja sitten aina kun se oli totta kai aina väärin se vastaus, niin sitten siellä ja sitten oli rangaistus, että aina siihen leikkiin kuului se, että sit rangaistaa, ja siinä ei ollut vaihtoehtoja muuta kuin, että se rangaistus tulee, halusit sitä et, koska sä et voi tietää niitä vastauksia. Ja ne rangaistukset oli tätä luokkaa, ja siis tämä kuulostaa tämä Squid Game, tiedätkö se sarja Squid Game? Joo, ja vähän kuulostaa, vähän alkaa kuulostaa sen tyyliseltä, että on ollut vaikutteita, mutta niin, siinä oli esimerkiksi sellaista, että no hei, ota tästä ruusupuskan oksa, ja sun pitää puristaa niin kuin minuutti sitä täysillä sitä ruusupuskaa, niin kuin sitä oksaa. Ja sitten toinen rangaistus saattoi olla, että sun pitää ottaa märkä sammal kuomaa tai Nokian kumisaappaaseen ja pitää loppupäivästä märkää sammalta siellä saappaassa. Tai sitten oli, että istu kusiaspesään ja sun pitää olla siinä joku X määrä aikaa niin kuin pesää ja tätä tällaisia. Ja no, se ei sitä kauan sitten mennyt, kun sitten kuului siitä, niin kuin, että niin kuin lasten äidit sanoivat, että sitä leikkiä ei todellakaan enää saa leikkiä, että se on liian brutaali leikki, että se, on, niin kuin, se kiellettiin se leikki. Ja toinen leikki oli sitten, meillä oli sellainen kuin Amazoni, ja me leikittiin sitä meidän himassa silloin, ja mulla oli sisko, ja sen paras kaveri oli meillä käymässä. Mä olin silleen, että meidän mutsia sitten sen mutsin kaveri, joka oli se meidän mun siskon kaverin niin kuin äiti, niin ne lähti lenkille sitten. Ne oli joku tunnin sitten lenkillä siellä, ja sen aikaa oli sitä aikaa tehdä sitten pahuksia kolttosia. Mutta se ei ollut siis tarkoitus siinä todellakaan, ei ollut tahallaan tehdä, mutta me leikittiin sitten sitä Amazonia. Meillä oli ideana sitten, että mennään tuonne saunaan, meillä oli kylppäri siellä, ja sitten leettiin uikkarit päälle. Me tukittiin, ehdotin sitten, tämä oli taas mun idea, joku tämä älynväläys, tukitaan lattiakaivot tämmöisillä räteillä ja pyyhkeillä, ja ruvetaan valuttaa kuumaa vettä niin kuin sitten noista hanoista ja suihku niin kuin näistä. Että alkaa tulla kuumaa vettä sinne, että saadaan vähän tunnelmaa siihen tekoon. Sitten me tuotiin kaikki viherkasvit sinne, kylppäriin, kaikki pehmoleluja, kaikki leijonia ja kaikki tommosia tiikereitä. Sitten me leikittiin siellä. Ja sitten sä voit kuvitella, mitä käy sitten, kun sitä vettä valvuu joku tunnin ajan siellä. Sitä vettä tulee ja sitten siellä on lattiakynnys. Niin sen yli alkaa mennä se vesi ja se alkaa valua sinne sinne ulko-ovelle asti. Et meidän äiti sanoi, että kun se oli tullut himaa, niin se oli niin kuin, että tulee sieltä lenkiltä. Ja se tulee siis ulko-ovesta pihalle se vesi. Vesivana tulee sieltä. Meidän äiti olisi jo, että mitä helvettiä täällä tapahtuu. Että miksi täältä tulee vettä? Ja se oli vielä aika kaukana. Siis se oli ihan toisessa, talon toisessa päädyssä se kylppäri. Ja sitten meidän mutsi avaa sen oven. Se, että ei jumalauta. Avaa, niin sieltä pöllähtää. Se on hirveä savupilvi, ja kun sitä höyryä on, kaikki ikkunat on höyryssä, ihan semmoinen veden vallassa se koko niin kuin eteinen ja niin kuin se keittiö ja kaikki, että mitä vittua te olette tehnyt täällä, niin kuin, että mitä täällä tapahtuu. Sitten me vaan ollaan, no mitä, oi. Lapset vähän leikkivät Amazonia. No. Mutta joo, jossain kohtaa tuli sitten tämmöinen, että sit kun mä menin hakemaan lapsia tiiäks, koulu, niinku tuolta pihoilta, koputtelemaan niinku aina yksi kerrallaan se, että niin tuli vastauksena jossain kohtaa, että me ei saada Elmeri leikkiä enää sunkaan. Mä oon ollut toi kanssa samassa roolissa. Joo, okei, no sitten tiedät tämän. No. Meillä oli vähän samanlainen juttu. Mä just aloin miettiä tässä, että mä oon ollut 5. luokalla ehkä, jotain 4. ja 5. luokan välillä. Ne. Ja mä halusin aina saada videokameran. Mulla on jotenkin ollut semmoinen, että mä haluan olla niin kuin valokeilassa ja tällä, tiedätkö? Ja mä säästin rahaa. Mä tein Fajelle jotain duuneja, mä säästin rahaa ja mä sain sitten kameran. Joo. Ja me alettiin kuvaille kaikkea hölmöä. Mä luulen, että siinä on jotain, että mä en tiedä, onko Dudesonit ollut jo silloin tai Jackassit. Jostain tämmöisestä se on varmaan polveutunut se ajatus. Ja me alettiin kuvaakin semmoista sarjaa kuin Poikakulttuuria. Ja me niin kuin, tiedätkö, kun me ollaan niin kuin, äijät on nuoria tällä, niin meillä on aina jotain tyhmää, mitä me aina tehtiin. Kaikilla on näitä juttuja. Ja se pointti oli se, että aletaan dokumentoimaan kaikki näitä. Ne oli useasti vähän semmoista pientä ilkivaltaa, kiusaamista. Niin kuin esimerkiksi se kuvattiin, että me heiteltiin joitain ihmiset ajo polkupyörällä tai jollain autolla, tiedätkö? Me heitettiin lumipalloja ja tiedätkö, me kuvattiin sitten toiset puolet niitä reaktioita, kun yhtä kiva läsähtää ihan kesken nowhere, tuleva lumipallon naamaa tai jotain papaatteja sun muita heiteltiin johonkin tai joskus murtauduttiin johonkin aution taloon. Ja, tiedätkö, niin kuin, semmoisia, kun hölmöiltiin, tehtiin tyhmiä juttuja ja koomisia juttuja, näytelmäjuttuja, niin
niitä touhuttiin, ja niistä sitä aina välillä koitui sitten kanssa ongelmia. Ja... Joo. Oli, mä luulen, että jostain saattaisi jopa löytyäkin jotain niitä klippejä. Raskauttavaa materiaalia, todistusaineistoa. Samankaltaista touhuilu itse kanssa nuorena. Meillä on aika paljon samanlaista ilmeisesti. Mä kuuntelen sua tässä näin, niin se just mitä niin katsoo sunkin tämmöistä ulkoista habitusta ja niin kaikkea, mitä niin millainen, niin mä näen millainen persoona sä oot ja mikä se, niin se huokuu susta. Että sä oot sellainen niin omanlainen persoona, niin samalla lailla niin mä ehkä koen itsekin jo vähän samalla olevan niin tietynlainen persoona. Oot varmaan, sä oot kuullut sun frendeiltäkin varmaan, kyllä ne niin sanoo, että vitsi, se Timo on semmoinen persoona, eiks vaan? Mm-hmm, samalla lailla vähän itsekin, niin kuin, että mä näen meissä niin semmoista saman tyylistä. Että en epäile hetkeäkään, että säkin oot ollut se varmaan se koltiainen, pojan koltiainen. Tiedätkö, mistä mä huomaan ton? No. Kun joskus mä menen, että sä mun tyttöystävällä Melissalle sanoi, hei Mellu, mä sain idean. Niin se reaktio, kun mä kuulen, että Timo on saanut idean, se on silleen. Yeah, I know. Ihan hiljaa ja oottavan, no mikähän sieltä tulee, tiedätkö? Niin kuin, mä saan selville, että se on laillista Brasiliassa hankkia alligaattorin lemmikiksi Mellu. Ei, ei. Tajuutko sä? Niin se on hauska. Niin kuin, siis tämmöisiä juttuja tiedätkö tai niinku. Ei, mutta mä oon ihan samanlainen, että mulla on just tollaisia samanlaisia. Mun frendit tietää mut siitä, että jos mun kanssa pienellä varauksella jopa lähteekin, vaikka jos me lähdetään viettämään jotain iltaa vaikka, niin kyllä mun frendit todellakin tietää, niin kuin, että mitä siellä voi tarkoittaa. Että sieltä voi ihan maan ja taivaan välillä tapahtua siinä iltana. Mutta se on hyvä, sun frendit kanssa tietää, että ei tule olla tylsää se meitä elämässä. Nimenomaan, kyllä. Se on vähän silloin, että kestääks vaan niin omat hermot ja lompakko sinne. Elmerin kanssa, oota mä katson mun tilanteen, mulla on huomenna aamulla. Ei pysty, että tämä tietää, this is too much. Ja tiedätkö, joku, mä en muista, kuka tälleen sanoi joskus, mutta joku sanoi, että sitten kun Elmer, nyt mä muistan, että silloin kun mä olin Pajulahdessa, silloin kun me valmistuttiin Pajulahdessa, tästä on, mitä tässä nyt on, 12 vuotta aikaa, no anyway, kun me valmistuttiin, niin silloin mä rupesin ensimmäisen kerran niin kuin kavereiden karvettiin niin kuin vaikka ryyppäilemään. Että mä en niin kuin, mä en lapsena juonut ikinä, että mähän niin kuin koskin alkoholi vasta ensimmäisen kerran, kun mä olin 20, että mä olin parikymppinen, että siihen mä urheilin lapsena pelkästään ja kaikki tommoset niin kuin alkoholi tommoset niin kuin me ei tehty sitä niin kuin mun lapsuudessa. Niin mut sit kun me ruvettiin läträä sillä alkoholilla vaikka silloin niin kuin junnuna sitten parikymppiseen, niin sitten joku Pajulahdessa joku vähän vanhempi opettaja tai joku tämmönen sanoi, että se on, silloin kun Elmeri juo alkoholin, se on vähän sama kuin sekoittaa jotain alkuaineita keskenään. Et sieltä ei tiedä mitä tulee. Niin just näin. Mulla taas tuli itse mieleen tästä, mä en tiedä, onko mä saanut tätä somessakin julkisesti, mutta viidennen luokalla, mä en tiedä mistä tämä idea tuli, mutta mä otin siideriä kouluun. Mä en edes tiedä mikä se on, mä muistan vaan, että mä oon yli avannut jääkaapi, kattunut, onko se limu, että voisi ottaa kokiksen, tiedät sä, messi, kun menee kouluun ja vähän niin kuin. Sitä ei löytynyt limua, mutta sitten on löytynyt jotain siideriä. Mä otin faija siideriä, että laitoin reppuun. En mä se ajatellut, tiedätkö? Kyllä mä ymmärsin, että se on alkoholia, se ei ole fine. Mutta en mä ehkä ajatellut nyt seuraamuksia. No ei siinä mitään, sitten ollaan siinä jossain välitunnille, mä vedän repusta. Ei, äijät, katsotaan mitä mulla on, tiedätkö? Siideri, antaaks ryyppää, tiedätkö? Joo, vedetään kännit. Ja ensin kukaan edes tavallaan päässyt niinku humalaa. Se maistuu hirveältä. Mä muistan hyvin vittu ja sitten oli pakko mukavasti niinku juoda, että oli siisti ja vähän kokeiltiin ketkä on cool, tiedät. Joo, ja uskallat sä juoda, niinku että sä voit jäädä kinkkiä tästä ja kaikkea. Ja silloin kävi hauska juttu. Mä opin tosi monta opetusta siinä. Joo. Opetus numero 1 on, jos sä et kusee, älä ikinä myönnä, että sä oot kuses. Pelaa loppuun asti. Esim. Mulla on siideripullo kädessä, mä oon sen pihalla, ja yhtäkkiä opettaja koputtaa mun olkapäistä. Timo, onko sulla alkoholia? Mä katson, mulla on siideripullo kädessä, niin mä tajun, että mä oon jäänyt fuckiin. Mä oon sen, että nyt mä oon kuses. Mä oon viidennen luokan, mä oon vittu vahtosammuttimen kokonen. Vittu mä en tajua, mutta silloin mulla nappas. Silloin mä tajusin. Tiedätkö, mitä mä toimin? No. Mä avasin sen pullon. Ei, kun tässä on vettä, maista vaikka. Mä bluffaan ihan kirkkaan siihen. Eikö tää vettä maista vaikka? Niin. Opettaja vaan se, että no hyvä, mä vaan farmistin. Mä ajattelin, että se oikeasti voi olla alkoholi tämän mukaan, että sä on niin tyhmä. Sä, no niin, läpäl vaan. Sellainen, kaikki kaverit on vielä siellä taustalla. Mitä vittua? Opin sen, että siellä on aina vasikoita. Siellä on aina saatana lampareissa, jos on niitä vitun vasikoita. Ja
yksi sitten meni vasikoimaan äitillensä ja saatana, ja sitten sieltä tuli soittoa kaikkien vanhemmille ja hirveä hulapalo syntyi ja kaikkea sitä. Mutta koulu ei ikinä saanut sitten kuitenkaan tietää, että ei sitten syntynyt sen suurempia ongelmia, mutta paitsi mun vaari, kun sai kuulla siitä, niin se varmaan seuraavat 10 vuotta kutsui mun siideritimoksi. Se ei päässyt. Se mies oli niin hauska juttu. Mutta aika hyvä tuollainen niin kunnon EK-tarina, tuollainen niin elämänkoulutyylinen, että tuossa on niin kuin monta oppituntia tullut yhdellä kertaa, niin kuin just sille, että mitä on vasikat ja mitä on, niin kuin, mitä on niin kuin, hyvin vakuuttava, että tuollaisella pokerifeissillä niin kuin pääsee hyvin pitkälle, että monta oppituntia yhdellä kertaa. Joo. Toinen oli, kun mä menin armeijaan, mä olin jo oppinut tämän, että ei kannata jäädä, niin kuin, jos sä jäät kusessa, niin älä myönnä, että sä olet kusessa. Menin armeijaan ja sä oot käynyt armeijaan? Joo. Mä en tiedä, oliko teillä, mutta ei vittu mulle sanottu, mutta siellä on saatana koiria. You know? No, että me kävellään vaan siinä vaan. Siinä vaan sanoo, joo, ottakaa reppu selästä ja laittakaa reppu oikeaan käteen. Mietinkään tuosta ovesta ulos seuraavaa. Mä vaan toteutan repun kanssa. Siellä on koira haistaa reppu ja se merkkaa tietysti meikäläisen. Mä ajattelin, ei vitu, tiedät sä. Joo. No, sit siellä ottaa sotilaspoliisit mun niskastakin, niin no niin, sit lähetään. Ja sinne vee mut semmoiseen kunnon kuulustelukoppiin, laittaa oikein kirkkaan valoon, tiedätkö, hirveä kuumotustilanne, tiedätkö, ja siellä on 3 sotilaspoliisia tälleen, no niin, vaatteet pois, ja pistää mut siihen niin alasti menemään, ja ne ottaa koko repun ihan tyhjäksi. Tiedätkö, siinä on jokainen vittu lammas, jos vittu vapis, tiedätkö, menee paskaksi. Sitten vaan alkaa, no niin, mitäs kaikkea sä oikein käytät, tiedätkö? No, mitä sulla on? Steroidi nyt vedetään ainakin ihan selvästi. Ja kaikkea alkaa, tiedätkö, tulee semmoista. Joo, kun on pullistelu tämmöinen kovistelu. Joo. Sitten mä vaan sanoin sille, että mä olen urheilija, mä poikotoin alkoholia, mä en ole ikinä koskenut päihteisiin. Voitteko hakea vaan suoraan ton seulan tuolta? Mä voin kustaa teille sen tähän teidän naama edessä, koska mä en tykkää tällaisista tyhmistä syyttelyistä. Niin. Jos olisi hakenut seula, mähän olisi ollut ihan vitu kusessa. Mä vaan lupasin ihan selvän näkeen vaan siinä. Ja sen on se, no ehkä me tehdään testit. Sitten ei löytänyt tietenkään luonnollisesti multa mitään, kun mä nyt niin tyhmä, että mitä sinne armeija veisi mukana. Ja, mutta siinäkin vaan tajus se, että ihan vaan pokkana vaan loppuun asti. Joo. Ei ole vähän sitä myöntänyt. Tehtiinkö sulla ne testit sitten? Ei ikinä. Ei. Okei, aika hyvin. Taas se ihan pokkana vaan. Joo. Kova. Joo, se toimi. Tuli mieleen tuosta, kun sanoit, että mitä sä veit kouluun, niin mullakin on itse asiassa, mä en ole alkoholia vienyt kyllä koskaan kouluun, mutta mä vein... Heroini. ei sentään. mä vein käärmeen kouluun kerran. Okei. Okay. Mä olin hyvän kaverin mökillä, me oltiin olla yläasteella jo silloin, siis älä kysy miksi, mutta siis oltiin sen mökillä, niin siellä oli kyykäärmeitä, ja siellä oli yksi kyykäärme, mä rakastan matelioita, mä oon aina digannut matelioista ihan helvetisti, niin se oli kyykäärme, ja sit mä olin silleen, että sit se isä oli silleen, että ei vittu, toi kyyt on ihan vihoviimis, niitä ei saa olla täällä, että ne pitää hävittää, sit mä olin silleen, että no, anna kirves tänne näin, että mä pistän poikki sen, ja löin sitä pään sitten pois, ja sit mä otin sen reppuun, mä olin pistin... Sä hirveästi kuitenkaan näytä välittävän, että joo, pää poikki, minä vaihet. No joo, mutta siis, no joo, tää kuulostaa kunnon Jeffrey Dahmer-tyyliseltä, mä oon hypistellyt sitten, että se olisi kuollut. Joo, mä aloin kelaa tätä juttua, että hetkinen. No, wait for it. Niin sit mä olin silleen, että voinko mä niinku saada muovipussin tähän. Okei, nyt tää kuulostaa vitu pahat, kun mä nyt kerron itse tätä jälkeenpäin. Tää kuulostaa niin just Jeffrey Dahmer-tyyliseltä. Mutta niin, tuossa on, että muovipussi, että mä haluan ottaa tämän talteen. Sitten oli se isä silleen, että miksi? Mä haluan viettää kotiin. Mä minkä takia? Sitten mä haluan vaan viedä sen himaa näytille. Ja viedä. Mä sanoin jotain, että mä vien sen mun kissalle. Meillä oli kissa, mä vien sen mun kissalle. Ja sitten mä vein sen. Mikä selitys toi on? En mä tiedä. Älä kysy. Mutta anyway, mä vein sen himaa sitten. Ja siis tää on pitkä story, mutta siis tää eka story, mä vein sen himaa sitten. Ja se oli, se faijahan pyöritteli silmiä, niin kuin, että miksi. Ja sitten mä vein sen himaa, sitten mä vein sen äidille. Meidän äiti nukkui vielä silloin nukkui päikkäreitä. Ja se ei tiennyt, että mä olin tullut himaa. Ja mä otin sen kuolleen käärmeen ja menin niin kuin heiluttelemaan sen naamalle sitä, että äiti kato tätä. Ja sitten meidän äitihan sai ihan hirveän paskahalvauksen. Että ei, mitä, mikä toi on? Ja se meni ihan paniikkiin silleen. Ja sitten mä olin sen jälkeen vein sen meidän kissalle ja leikin meidän kissan kanssa silleen. Ja sitten seuraavan ajatuksen, että mä vien sen kouluun, sen kuolleen käärmeen muovipussissa, mä vein sen mun reppuun. Ja sitten mä menin näytin tytöille sitä sitten luokassa, että hei, kattokaa, mitä mulla on täällä näin. Sitten mä heiluttelin sen. Ja kaikki sai hirveän paskahalvauksen. Sitten koko luokka rupesi kiljuun ja tytöt kiljuun, että Elmerillä on käärme täällä, apua. No eihän siinä sitten sen jälkeen,
tulee kuuluisi Elmeri Rantalainen rehtorin kanslia, tuletko välittömästi, ja tota, tulee sitten, ja tota se reppu mukaan. Ja sitten mun pyydetään niin rehtorin kansliaa, ja silleen, että no, Elmeri, että mikäs juttu, tää, täällä kiertää huhu täällä, tässä meidän koulussa, että sulla on käärme siellä repussa, että pitääkö tämä, että eihän tämä nyt oikeasti voi pitää paikkaa. Sitten mä sanoin, että mä olin just, ja sitten sama, mikä sä teit, että mulla oli se poker face, mä olin, että no ei todellakaan, että meidän pitää käärmeä. Tai sitten, että voit sä avata sen sun repun, että katsotaan, että mikä, mitä sulla siellä repussa, voitko avata? Sitten mä sanoin, että en mä avaa sitä repua, että ei mun tarvista avata. Ja sitten sanoin, että no, että hei, että tämä on sitten poliisi asia vähän niin kuin alkaa, että poliisi pystyy, että me ei saada koskea sun reppua ja tutkia sun kamoja. Ja mä sanoin, niin, että mä tiedän sen, että te saakkaan sitä tehtyä. Sitten soitatte poliisit tänne. No ei ne soittanut koskaan. Ja sitten ne oli sieltä, että no ei me voida mitään, että ei sillä mitään ole. Ja sitten mä menin takaisin sinne luokkaan, niin sitten oli ne tytöt oli silleen, että saiko Elmeri mitään rangaistusta? Ja sitten se oli, että joo, rauhoitutaanpas nytten. Ja sitten se tunti jatkuu vähän aikaa. Ja sitten mä olin silleen sille Mimmille, joka yritti vasikoida mua. Sitten me vilautin sitä käärmettä uudestaan sieltä siinä kuin repusta. Sitten se Mimmi on, mä arvasin, ei sillä ole vieläkin se käärme. Sillä on se vitu käärme. Sitten mä olin vaan silleen, ei täällä mitään. Sitten se opettaja kyllä, no niin, rauhoitupas nyt Sanna siellä nyt. Että ei siellä ollut mitään, ei siellä ole yhtään mitään. On se siellä vieläkin. No, sitten se tarina jatkuu sillä, että sit mitä mä halusin, mä pakastin sen käärmeen, mä vein sen meidän pakkaseen, ja mä halusin säilyttää sen käärmeen. Ja sitten meidän äidille se oli ihan fine, se tiesi siitä kyllä, mutta sitten kun meidän sukulaiset tuli käymään meillä oli sellainen, sellainen vanha kun arkku pakastiin, ja sitten meidän mutsi pyytää Maaritilta, että metsä Maarit, Maarit olisi meidän kummitäti, ja se sanoi, että metsä niin kuin hakee pullat tuolta pakasta. Pullat pakkasesta ja me tarvitaan ne pullat nyt tänne ja se menee sille. Sitten se tulee takaisin sieltä ja silleen, että Liisa, hei, Liisa on siis mun äidin nimi, että Liisa, mikä takia teillä on kuollut käärme tuolla pakkasessa? Sitten silleen, että se on Elmeri joku tämmönen, Elmeri juttu. Sitten tämmösiä, kaiken näköistä. Hyvä, että tämä haastattelu tuli tuon puttikomedian jälkeen, eikä ennen, koska ne olisi varmaan vaihtanut rooleja. Mä luulen kans silleen, että sä et, sulle keksitään kuin semmoinen joku twisted guy. Pahis rooli. Kaiken näköistä. Kyllä lapsi on niinku terve, kun se leikkii. Olisin nyt piilottanut sen käärmeisen vasikan reppuun, se olisi ollut paljon hauskaa. Älä, Kela, kun se no, nyt täällä jälkeenpäin ne olisikin pitänyt. Ai vittu. No, meillä on reilu tunti tässä takana. Kiitokset Elmerille, kun tulit vieraaksi, kerrot hauskoja tarinoita. Ihmiset varmasti nauraa näille. Kiitos, kiitos, että sai olla. Tämä oli suuri kunnia. Onko jotain terkkuja, toivotuksia ystäville tai jotain, jota sä haluat vielä ilmoittaa, mainostaa? Menkää ihmiset elokuviin. Käykää tsiikaa elokuva. Se on erittäin viihdyttävää. Siis punttielokuva. Mikä se nimi on? Punttikomedia. Punttikomedia, kyllä. Ja nimi on erittäin harhaanjohtava. Että se voi harhaanjohtaa monia ihmisiä. Että moni voi ajatella, että se on just tämmöinen posketon pullisteluelokuva, vaan missä machoillaan ja tämmöistä. Ei mitään tolkkua, mutta enempää spoilaamatta elokuvan juontaja. Niin kuin sitä, siinä on hyvä opetus, tämmöinen niin kuin tarina kerrottavana siinä elokuvassa. Niin siinä on paljon syvällisempi sanoma. Että mä oon itse saanut pari viestiä, joissa ihmiset on sanonut, että mä oon kovasti motivoitunut tästä, mäkin haluan mennä kisaamaan, joka kuulostaa vähän absurdilta mun mielestä. Että okay, et hienoa, jos ne motivoituu, mutta ehkä se kisaaminen ei kannata ehkä lähteä jonkun elokuvan pohjilta sen motivaatioon, mutta no, kukin niin, tyylillään. Kukin tyylillään, just näin. Mutta ilmeisesti siinä on jotain, että siinä tulee semmoisia niin kuin I can do this as well. Joo, just tämmöistä, kyllä. Että ei niin kuin sanoin, en spoilaa sitä, mutta siinä on syvällisempi sanoma siinä leffassa, ja allekirjoitan kyllä tuonne. Siinä on kaikille jotain. Et siinä, hyvä, kiva kuulla, jos joku on saanut tuommoista inspiraatiota siitä elokuvasta, niin tuo on todella positiivinen asia. Joo. En ole vielä mitään pahaa kuullut. En ole mitään pahaa kuullut. En mäkään oikeastaan. Aivan mahtavaa. Mutta kiitokset Elmerille. Ja kiitos. Kiitokset kaikille kuuntelijoille. Nähdään ensi jakson parissa. Morjes.